mysteeripaketti täällä, iso mysteeripaketti tuolta Laplandia-kaupasta. Lappeenrannasta Laplandia-kauppa, verkkokauppa. Siellä on muuten halpaa, siellä on nyt tosi halpaa. Sehän on ennen toimittanut Venäjälle toi Laplandia noita tuotteita, mutta sitten kun tuli toi Ukraina-juttu ja sitten nämä alkoi eurooppalaiset maat, kaikki alkoi sitten boikotoimaan Venäjää, niin sitten sinne ei voinut enää myydä mitään. Sitten niin kun ne joutui opettaa sen liiketoiminnan, niin kun se fyysisen liiketoiminnan. Mutta sitten se verkkokauppa jatkaa. Ja verkkokaupan kautta ne voi myydä sitten varmaan sinne Venäjällekin, mutta sillä lailla, että ettei enää sillä lailla sieltä tulla tänne nää, vaan sitten se on postimyyntiä. Niin sitten se on valtavan isot varastot, mitä mä oon lukenut, ihan hirveän isot varastot, ja niillä on todella vaikeaakin, kun niillä oli kauheasti tuotteita ja sitten yhtäkkiä ei ostajia enää, niin joutui tavallaan pulaa, niin sitten niitä piti lopettaa sit se fyysinen liike, niin sitten on se verkkokauppa. Mä en ole todellakaan mitään niinku, omalla rahalla ostettu, mä en mitään niinku, ei ole mitään sponsoroimisia, mutta mä vaan kehun sitä, että sinne vaan, siellä on tosi halpaa ja nyt mä näytän mitä kaikkea halpaa mulla on. Mulla on tuolla laatikossa 34 kappaletta eri juttuja, muutamia on useampi, 34 eri kappaletta. Ja Temustakin kun mä tilaan, niin se on semmoinen 35-40 kun mä tilaan kerralla. Ja sit oikeesti tää on vähän halvempi. Tai samoihin hintoihin menee kuin Temu-tilaus menee. Et päälle 90 suurin piirtein tuli maksettavaa. Plus lähetykset, joka maksoi 16,90, mutta sen verran edullista, että kanssa ne lähetykset maksaa. Niin mä nyt esittelen tästä hurjaa isosta paketista kaikki yllärit, mitä täällä on. Tää ei mahdu kokonaan kameraan. Ellei mä sit käännä kameraan. Ei Temua. Tänään ei Temua. Ei nyt Temua. Nyt on Laplandia-kauppa. Lappeenrannassa semmoinen Laplandia-kauppa, joka on semmoinen yksi halpa kauppa, mikä Suomessa on. Josta löytyy vaikka minkälaista juttua. Syötävää ja asusteita ja kaikenlaisia erilaisia asioita, vitamiineja ja kaikenlaisia sesonkituotteita löytyy. Mä tykkään siitä. Tosin mä aika harvoin ostanut, kun ei ole aina ollut tarvetta kaikelle, mutta nyt oli tarve. Mä tarvitsin muutaman asian, mitkä tässä tilauksessa on. Sitten mä sain ostin eihän sitä voi olla ostamatta kaikkea muutakin sit samalla, mikä on kivaa ja mistä tietää, että tarvitsee niin eihän sitä voi olla ostamatta, jos on semmoista hyvää. Mä en näytä ota. Mä oon tän näköinen, joku toinen on toisen näköinen. Että ei me voida kaikki olla semmosia naamareita, että kaikilla on täydellinen kaikki iho ja sillä lailla eikä omia piirteitä näkyvissä. Niin totta kai mä haluaisin olla semmoinen 20 iho, 30 ihokin olisi tosi, jopa 40 iho. Paitsi ei semmoinen 20 iho kuin mulla silloin oli, koska silloinhan mä olin oikein vinninaama ja oli paiseita ja kaikki. Mulla oli tosi huono iho. Ja sen takia mulla on nykyäänkin tämmönen vähän huono iho. Vaikka ei mulla enää vinnejä semmosia, mutta se jättää jälkeensä sitten syviä jälkiä tonne ihon alle. Semmoiset aknet ja muut. Mutta onneksi semmosia harmeja ei oo. Mutta eihän ne sillä lailla tommoset jäljet, mitä jää vinneistä ja muista, niin eihän ne aina ole näkyvillä. Se riippuu valaistuksesta.
Ja kameran suunnasta ja kai se riippuu. Mietin, pitäisikö laittaa kameraa vielä korkeammalle. Sellattiin. Semmosta kun mä esittelen yleensä, niin se on semmoinen, että se on paljon helpompaa, kun ei ole niin paljon avattavaa, että se on helpompi näyttää, mitä siinä on missäkin. Joo. No niin. Miten musta aina tuntuu, että mulla ei ole tilaa tarpeeksi täällä. No niin, nyt mä sitten aloitan. Mä aloitan tästä pussista. Mä alan kuiskailemaan. Joo, mä alan kuiskailemaan. Tervetuloa. Vielä kerran, jos et ole ennen ollut. Mulla on täällä tämmönen Lilja ja ruususampoo. Nämä maksaa alle 2 € kappale. Nämä näin. Ja 2 hoitoainetta, koska mun menee aina hoitoainetta enemmän. Ei nyt niin hirveän ruususelta. Edes tuoksuketta, mutta semmoista saippualle tuoksuu. Ei niinku sillä lailla parfyymille niinkään, vaan semmoselle kukkaselle saippualle. Toivottavasti ei valu, kun on näin. Sitten täällä on suihkukeeli, missä eksoottinen suihkukeeli, mango, papaja. Ja sitten joku duft, mikä se on. En tiedä, onko se mitään enempää. Mango ja papaja. Vau, tää on ainakin ihana tuoksulohjetta. On kyllä hyvä tuoksulohjetta. Tää on aika löysää tää suihkusaippua. Tää ei ole paksu taka litkuu. Sitten on tällainen käsisaippua. Trooppiset hedelmät ja antiikkinen kosketus. Luonnollinen kreippi, siemen ja sitruunaöljy. Kivan näköinen pullo. Kivan näköinen. Sitten esittelen nämä. Eli tää on, mä en käytä muovisia enkä paperisia, niissä muovisia ei enää ole. Ja paperisia, koska ne on semmosia lerppuja, että ne hajoaa hetkessä. Ja sit ne on niin huonoja nuo paperiset. Ei ne käy korvien putsaamiseen, ehkä johonkin muihin juttuihin ei korvien, koska mulle se on nautinto putsata korvia näillä vanupuikoilla. Mä oon yleensä puuilosta hankkinut sitten kerrallaan aina enemmän, niin mä hankin tuolta 200 kappaletta ja näitä bambupuisia vanupuikkoja, 100% puuillaa. Ja sitten on näitä tuoksusaippuoita, jotka on... Mä en ostana käyttääkseni, vaan ilman raikastimeksi. Elikkä kun mulla on paljon saippuoita, tällaisia hienoja, niistä on semmonen mahtava tuoksu sitten. Niin sitten kun on laatikko, kun avaa sen laatikon, niin sieltä tulee mahtava tuoksu sitten. Sen laatikosta leviää laventeelia, tanssivat kukat ja
Sitten on antiikkinen kosketus. Ja mä otin kaikki 3, mitä siellä oli. Nämä oli ihan paketiskin. Onhan se ihana tuoksu. En mä vaikka liikaa. Aivan ihanat tuoksut. Tää on niinku parfyymisiä. Tää on ihana parfyymin tuoksuisia, semmosia parfyymisiä. Mä tykkään näistä tosi paljon. Ja ne on tavallaan niin sanotusti ikuisia, koska jos ei nää käytä, niin näistä pysyy aina se tuoksu tää sisällä. Vaikka se päältä niin kuin laimenisi, niin sit kun vaikka vähän pesee, niin sit se taas paljastuu alta sit se tuore tuoksu. Eli se tuoksu pysyy siellä sisällä. Ja näin sillä lailla voi pilaantuakaan. Sitten mä ostin kilon pussissa taatelia. Koska ensi viikolla alkaa Passover-pesa, niin siinä mä haluan käyttää pöydällä taatele. Nämä on vähän muussautuneet. Jos katon päivämäärää. Nämä on parasta 23.8.2007. Eli nämä on reilu vuoden vielä kunnollisia. Eli nämä ei ole mitään vanhoja. Siis ihan hyvää ja tuoretta. Ja tää maksoi alle 5 € tää kilo. Mä maistan. Täällä on kivi. Tässä lukee kivetön taateli. Ja se tuntuu, että pientä kiven kappalettakin. On ihan siellä kivi. Siemenöljyinen käsivoide kuiville käsille. Ei ole kovin tuo hyvä tuoksu. Ei ole semmoinen herkkutuoksu. Tässäkin on joku 27, eli ensi vuonna hyvää. Eli tääkin on tuoretta. Olisiko näissä mitään tuoreusmerkkiä? Hyvä, kun on näin kirkasti jollakin jotain. Missähän ei pitää olla se kirkkaus, kun tuoreusmerkki. Mä tiedän missä se kohti. Täällä pohjassa. 20, 11, 26, kun tässä on. Elikkä puolipuolella. Eikä se niin tarkkaa ole. Jaa. Tässä on toukokuu 28. Hyvä. Toukokuu 28. Tärkeä tieto. Tässä on 27. Elokuu 27. Eli tässäkin oli ollut. No näissä ei varmaan mitään ole. Tässä lukee suomeksikin, mitä tää sisältää, tää saippua. Nämä oli ne, jotka tuoksuu aivan ihan, siis nää tuoksuu niin ihanalta. Se laatikko, koko laatikko tuoksuu niin mahtavalle. No mä esittelen nyt tästä pöydältä sitten. Yes.
maksoi 3 euroa, mitä mä nyt näytän teille. 3 euroa. Voitteko uskoa? 3 euroa. Tämmönen kassi. Missä on alla? 3 euroa. Ja mä olin ostamassa jo Temusta tämmöstä, kun mä ajattelin, että en mä aina viiti kärryn kanssa mennä. Mä voin mennä kävelle ja olla kassi olalla ja sitten kauppaan ja sen jälkeen sitten tulla sieltä niinku kevyemmän lastin kanssa. Ja mä menisin ostaa Temusta, oli se 7 euroa, sekin oli halpa. Sitten kun mä niin tuonne Laplandia, niin 3 euroa vaan. Täällä on sivussa tasku. Sitten tää on päältä suljettava. Sitten tää on tosi kiva kuosi. Vahva kemiallinen haju. Sitten tää on luultavasti veden kestäväkin tää sisus. Siis tää on hyvä. Tosi hyvä. Sitten tämä saa pitäisi saada tästä tää kauppakassiksi ihan tää näin. Se ei mene toasti. Toi pitäisi selvittää, että kuis se sinne menisi. Tää on näin lyhyt, ihan kun taas leikattu poikki. Että tämän pitäisi olla pidempi, että se menisi tonne, että sen saa niinku kiinni. Ja sit kun se olisi kiinni, niin sit se voisi kantaa tällainen. Niin tää on niinku liian lyhyt. Se pitäisi kyllä olla siinä. Mutta tää on erittäin hyvä kyllä. Voi tähän tehdä semmoisen pidennyksen sitten, että pidentää tätä. Jees, tää oli erittäin hyvä. Sitä pohja on tosi hyvä. Kun ne Temun kärryt, kun ne on, niin niissä ei ole tämmöstä lujaa tällaista näin ollenkaan. Että se on semmoinen ohut ja sit se on semmoinen, että jos toi liikaa painoa, niin se alkaa katkea sit siitä keskeltä ja sit ne kärryt, ne renkaatkin on semmoiset taitettavat. Tässä ei ole taitettavat renkaat, että on kiinteä ja vahva. Aivan hyvä. Tää tulee mulle ehdottomasti käyttöön. Ehdottomasti. Katso tallennuksen tilat. Sitten on tämä näin. Siis vau. Nämä mitä mä tilasin sieltä, niin nämä on kaikki halvempia kuin mitä sais Temusta. Siis ei se ole normaalia. Se kyllä ei kovin hyvin mene, jos pitää niin halvalla myydä kaikki. Mun mielestä se on tosi hienoa. Tää on kylmäkassi. Aivan ihana kylmäkassi. 2 euroa. Vai 3 euroa. 203 euroa tää maksoi vaan. Tämmönen tosi iso kylmäkassi. Tää voi käyttää muutenkin. Tää on paksu. Tilaava. Todellakin. Ja vaikka rantakassiakin menee aivan ihana. Ehdottomasti hyvä kauppakassi. Tää on kesällä. Jäätelöt menee tänne, maidot menee tänne näin. Vahva vetoketju. Aivan ihana kassi. Vau. Nyt se on kuulkaas niin, että kaikki menee sinne Laplandiaan varmaankin ostoksille, kun ne näkee nää, niin kaikki menee sinne niin ja haluaa samanlaiset. Ei se mitään, menkää vaan sinne niin.
tiskiharjaa. Nämä maksoi 99 senttiä, nämä 2 tiskiharjaa. Mä huomasin, että osa tuotteista ne kallistui sen jälkeen, niin kuin, mutta ei kaikki, mutta jotkut kallistui sitten. Niin vähän kuin Temuskin niin kuin jostain takia sen jälkeen se kallistuu. Nämä on ihan halvat, alle 50 senttiä kappale. Ja hyödylliset asiat. Ja nämä on kaikki hyödyllisiä asioita. Kaikki on hyödyllisiä asioita, mitä tähän asti on esitellyt. Sitten on tämmönen, mitä mä haluan kokeilla. Eli mulla on tämmönen kinnas täällä näin. Oho, kertakäyttöisetkin. Tää on rusketuskinnas. Mä haluan kokeilla nyt alkukeväällä sitten, että jos mä otan pikkasen startin niinku. Ja tää on Golden Glove. Eli tää on hyvin vaalea rusketussävy. Ja mä ajattelin, että mä voin ottaa startin ja laittaa kasvoille, kaulalle ja käsille sitten. Niin tää on medium. Niin ottaa sen startti. Mä en ole varmaan 10 vuoteen käyttänyt itse ruskettavaa. Joku 12 ehkä käyttänyt viimeksi tai 2016. Mitään aikaa paljon. Niin mä haluan nyt kokeilla, jos mä otan semmoisen startin. Ja nämä oli tosi halvat. Toi maksoi 3,5 euroa toi itse ruskettava ja tää maksoi alle euron. Tää oli jotain 89 senttiä muistaakseni. Niin tää menee mulla käyttöön. Et joskus aikoina, kun mä hankin itse ruskettavia, mä hankin liikaa kerralla ja sitten ne jäi käyttämättä. Niin nyt ei ole liikaa. Sopivasti tälle kaudelle. Sitten on tällainen matkalaukkuvyö. Mä en ole matkalaukkua varten tätä hankkinut ollenkaan. Vaan ihan niinku semmoista, että mä voin kun on tavaraa, niin mä voin pitää sen paikalla, ettei mikään lähde lentoon. Kun mä käyn ostoksilla tai jossakin, niin mä saan kiinnittää niin kuin tiukasti sen, niin tässä on tätä säätövaraa, niin mä saan tällä sitten sen kiinni. Näin. Vaikka on tää hyväksikin. No en mä laittaisi. Mutta tää on hyvä. Eli tätä pitää kuljettaa mukana sit kun menee tonne ulos kärryjensä kanssa, niin kuljettaa mukana sitten. Semmoinen hyvä asia olla ulkona liikkuessa. Sitten on tällainen oksaleikkuri, mikä on mulle järkevää kanssa. Mulla on muutamia. Niin on terävä. Niin kun mä kerään marsuille ja linnuille oksia, pajuja, joka on tosi terveellistä niille. Kun mä kerään kuivattavia juttuja. Esimerkiksi kun mä kerään kukkiakin, missä on vähän kortisia ne, niin mä saan näillä sitten hyvin sen kortisuuden katkaistua sitten. Ettei tarvitse repiä juuri ne. Tämä on hyödyllinen. Mulla on muutamia, mutta tuntuu että tää on terävin nyt kaikesta mikä mulla on. Sitten täällä on jotain. Isot hiusten hoitoainetta. Ja nämä on näin isot. Mä oletin, että nämä olisi puolet pienemmät. 300 grammaa, mutta nämä on ihan niin kuin näissä olisi 500. Tässä on 25 ollut parasta ennen. Eli se on niinku pikkusen vanhaa. Ja tässä on ollut joulukuu 25, eli tääkin on pikkusen vanhaa. Sitten on tosi söpöt täällä.
söpöt, ihanat, pikkuset söpöt, ihanat tossukat. Mulla on nyt liian paksut sukat. Aivan ihan. Onneksi mä en hankkinut yhtään isompia. Siis niin söpöt, kun lähtee ulos näiden kanssa. Siinä nää niinku kestää vettäkin. Siis niin ihanat. Nää maksoi alle 2 euroa. Alle 2 euroa kappale. Vai oliks noin ne yhdet oli niistä noin 3 euroa. Alle 3 euroa ja loput oli alle 2 euroa. Et olisiko tää ollut se, mikä oli alle 3 euroa? Laitamme. Wow. Nää on niin kankaisen näköisiä, niin romanttisia. Ja. Kuin ihanat. Siis niin ihanat. Suloiset. Ai, miten suloiset näin tulee käytetty. Vau, miten suloiset kengät, ihanat. Miten suloiset. Ja mä kattelin nyt saldoja, kuinka paljon siellä niitä on. Niin näitä on tosi paljon siellä. Niitä on, niin kuin sanotaan, 50 ainakin per kokoa. Eli niitä on tosi paljon. Ja tässä on kans ihana. Vähän pienen ohuemmat pohjat. Aivan ihana. Ja näissä on paksummat pohjat. Sitten nämä on tämmöiset. Näissä on tämmöistä niin kuin nämä ei ole ihan tasaiset. Että nämä on tällaiset hierovat. Näissä on sydämiä ja nämä on tällaiset hierovat pohjalliset. Nämä oli varmaan ne 3 euroa. Nämä oli 2, 3 ja alle 2. Muistaakseni niillä oli 1, 2 hinnat jotain. Kun Suomessa kun yleensä myydään kaikki, niin kaikki on niinku 1,99, 2,99, 1,49 ja tollain. Mutta siellä on niinku ihan erilainen hinta. Mä luulen, että kun se on niinku, mä luulen, että se ensimmäinen summa on rupla ja sitten se on muutettu euroksi, niin siksi se ei ole niinku justiinsa alle jotakin summaa. Että siksi ne summat voi vaikuttaa vähän hassuilta. Ja tässä. Mut joo, aivan ihanat toi on vähän mennyt epämuotoiseksi. Aivan ihanat. Sitten on vielä yhdet. Atma-merkkiset. Atma. Elikkä nämä on Laplandian ihan omia. Elikkä nämä on Laplandian ihan omia nimikkokenkiä. Nämä ei ole jälleenmyyntiä sillä mistään Kiinasta. Varmaan nämä on kyllä siellä tehty, mutta nämä Atman kuitenkin ihan se Laplandiahan toiminimi on Atma. Niin nämä on niinku ihan sen omia tuotemerkkejä. Järjestän kauniisti pöydälle. Sitten pikkasen paremman ruusuntuoksu. Siellä on niitä euron ruusuntuoksuja. Niin mä ostin tämmöisen, joka maksoi vähän enemmän, kun mä ajattelin, että tää on parempaa. On hyvä. Tuoksuu todella ruususelle. Niin ei ole ihan, se ei ole semmoinen niin halpa haju siinä. Niin halpa tuoksu, vaan semmoinen arvokkaampi tuoksu siinä. Aivan ihana. Sitten mä hankin 2 tällaista tämmöistä tyhjöpussia. Toinen tuoksuu laventelille ja toinen tuoksuu ruusulle. Ja eli nämä on tuoksuvat. Ja nämä on isot, 70 kertaa 110. Siellä ei lukenut mitään, niin kuin, että
että on tämä ja vaan tää ruusu. Mä oon tosi onnellinen. Mä sain tää laventeelikin sitten, mitä siinä ei mainostettu. Että siellä oli sitten tämmöistä toistakin. Että ne niinku laittoi mulle kahdenlaista. Niin mä oon tosi tyytyväinen siitä. Aivan ihanaa. Mä otan kuvan sitten tästä, kun mä laitan kaikki pöydälle sitten. Hienosti. Täytyy kyllä kääntää nämä toisinpäin, että ne näkyy. Toi ei ole sitten kuulu joukko. Mä haluaisin sitten peittää. Sitten mä ostin tällaisia pieniä keittiöveitsiä, jotka on tosi hyviä. Nämä maksoi 69 senttiä, nämä 3 kappaletta. 69 senttiä. Kato näitä. 69 senttiä. Ja nämä on tosi hyviä hedelmien pilkkomiseen. Perunoitakin mä pilkon tämmöisillä. Ja siis vaan. Ja näitä on ollut vuosikymmeniä tämän tapaisia. Ja mä oon lapsenakin nähnyt ton tapaisia, ne on aina ollut mun suosikkiveitsejä. Sitten on näitä klipsejä, mä laitoin nämäkin klipsille kiinni. Niin nämä maksoi 49 senttiä nämä 10 kappaletta. Vai nämä 79, 49 tai 79 senttiä. Varmaan 79 senttiä maksoi nämä 10 klipsiä, pyyheklipsiä. Ja näitä voi käyttää moneen asiaan. Ja. Sitten on kärryyn pyörät. Semmoiseen vedettävän kärryyn pyörät. Ne hajoaa ja kuluu. Ja sitten on näitä. Ja nämä maksoi olisi nää 79 senttiä kappale, joo. 79 oli. Vau. Sitten ostin fliisehuopia. Näitä on 3. Niin nämä maksoi 299 fliisiä. Niin nämä menee marsuille, kun mä ompelen niille niitä alustoja, niin nämä menee. Ja fleese on tosi hyvää marsuille. Niin näitä on 3 niinku 130 x 160 ja näin halvalla ei saa Temustakaan. Eikä mitään näin halvalla saa Temusta, ei mitään. Eikä kaikkia tällaisia juttuja sieltä saakaan. Siis tää niinku päihittää Temun ja ylivoimaisesti tää tilaus todellakin. Ja sitten tää oli yksi tärkeä syy, miksi mä menin sinne ostoksille. Tää oli tärkein. Tän takia mä menin sinne, koska mä kattelin kaikkialta, mistä mä löydän itselleni semmoisen ison kattilan halvimmalla ja hyvän. Niin tää oli se syy, miksi mä menin sinne. Niin. Ja sit mä aloin kattelemaan, että onko täällä mitään tarjouksia, poistoja. Niin tää oli se syy. Kattiloita vertasin siellä ja sitten mä päädyin tähän näin. Ja sitten sen jälkeen mä aloin katselemaan, mitäs muuta siellä on. Ja siinä menee monta tuntia, kun mä katson todella monta tuntia. Sitten kun väsyy, niin sitten nukkuu välillä ja sitten jatkaa sit seuraavana päivänä taaskaan, kunnes on sitten päättänyt. Kyllä mä varmaan ne yhdellä kertaa varmaan päätin sitten.
Täällä on kahvat. Ja. Wow. Huagang Yang Non-stick. Aiku mukava. Hyvän näköinen. Tää on kuin pata kattila. Mä tykkään niinku patoista. Ai. Äsken menikin. Vau. Hyvä kattila. Hyvän näköinen. Ja tää on silikoonireuna. Ja pieni höyryhaukko, aivan ihana. Ai. Seuraavaksi pitää olla jotain aposteltavaa. Sitten mä oonkin aposteltavaa itselleni. Juustoisia maissipallot juusto. Parasta ennen elokuuta. Ihan hyviä on. Nami, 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 nami. Nami, nami, nami. On kun tarttuu kitalakeen, niin on tosi hyvä. Sitten ei ole vielä kaikki siinä, vaan täällä on ekstraöljy, eli sitä parasta oliiviöljyä. Ja tää maksaa 23, vähän alle 23, 22 ja risat. Sitten kun menin katsoo ostamisen jälkeen sen hinnan, niin se oli nostettu 30. Eli mä sain sen halvemmalla. Ja tää on erittäin edullinen. Mä katson, onko tässä mitään käyttöpäivämäärää. Eikö tässä on kiinalaistekstiä? Tai italialainen kyllä. Mutta ehkä sinne viedään tätä. Vallan toi. 2.3.2027. Elikkä tää vuoden hyvää vielä. Oikein hyvä oliiviöljy todellakin. Mulla on yksi extra virgin kanisteri vielä vajaa mulla. Ja mä oon ennenkin tuolta ostanut oliiviöljyä, mutta en extra virginia, vaan semmoista tavallista, niin kuin, mikä ei ole ollut niin suoratettua. Mä oon ostanut Amazonista ennen niitä extra virgineitä. Mun on noussut ne hinnat siellä, että tämmönen purkki maksaa siellä hyvinkin 60, tämmönen 3 litraa maksaa. Se on ihan normaalia ja se on tosi kallista. Aivan mahtavat tuotteet kaikki. Sitten pääsee näillä herkuttelemaan. Laplandia on kyllä aina edullinen. Vaikka tämä video tulisi kuukauden tai 2 kuukauden sisällä mun kanavalle, niin menkää silti sinne. Siellä voi olla vähän erilaista uutta tuotetta.
eri hintaa, mutta siellä on aina halpaa. Ja nää ei lopu sieltä. Tää voi loppua. Ja kattilatkaan ei lopu sieltä, niitä on aina. Nämä loppuu, tuo loppuu, todennäköisesti tuokin voi loppua, koska ne on niin sesonkituotteita tavallaan. Mutta siellä on tosi paljon kaikkea, niin mikä ei lopu, niin kuin, että sitä on niin paljon noita hoitoaineita ja kaikkea niitä on ja kaikenlaista. Ja sitten ei tule uutta. Munkin täytyy joku kerta taas mennä uudestaan sinne, mutta siitä on pari vuotta ehkä aikaa, kun mä oon viimeksi ostanut sieltä. Silloin mä hankin sieltä yhden kattilan, missä meni kansi rikki, se putosi mun kädestä, kun mun putoo kaikki kädestä. Mä en ymmärrä. Sitten mun täytyy olla kotona aina paksut sukat jalas, kun mä kävelen täällä kotona, niin mun jalat on varsinaiset, mun varpaat on varsinaiset haarukat, kun niihin tarttuu kaikki. Tiedätte varmaan, kaikki johdot ja kaikki jää maton kulmat ja kaikki jää mun varpaisiin aina kiinni, jos mä kuljen paria varpain täällä näin. Sitten et hui, sitten tavara putoilee, kun varpaat jää kiinni niihin. Ja sitten usein mulla putoo kädestä jutut, mä en ymmärrä miksi. Ei se johdu voimasta, vaan niinku, eikä huolimattomuudesta. Ehkä mun reaktioista, että en niinku mene ihan synkassa sit sen kanssa, miten pitäisi tehdä, että mä niinku päästä liian aikaisin irti, niinku, että mun reaktiot tulee viiveellä tai jotenkin sillä lailla. Mun reaktiot on viiveellä toimivia. Ja mä en oikein tiedä, että mikä se syy voi olla. Sitten joku putoaa Ei, mun pitää tehdä rauhallisesti. Jos mä teen nopeasti, niin putoaa, että mun reaktiot ei ehdi perässä sitten. Ehkä semmoista syytä. Niin näitä mä tossuja mä tulen pitämään. Nää on ihania pihalla. Sitten kun menee ulos, näitä voi pitää luonnossa retkellä. Kun kävelee kosteissa paikoissa, märällä hiekalla, vedessä, rannalla, rantavedessä. Sitten mä halusin nämä yhdet umpinaiset, että jos näillä pystyisi tanssimaan. Onneksi nämä 3/8 on mulle sopivia, kun mun jalkahan on melkein 3/9. 3/8,5 mun jalat on. 3/8 on yleensä mulle liian tiukka, aivan liian tiukka. Se on ollut aina. Niin sitten, siis mulla oli lapsena, voi hyvänen aika, kaikki luistimet ja muut. Kun ne piti ostaa 3/7 tai 3/8 numeroisena ja ai kun ne sattui hirveästi. Sitten kun mä muutin kotoa pois, niin mä ostin niin 3/8 sitten aina. Ja mua sattui niin paljon jalkoihin, oli niin kylmät jalat ja aina 3/8 ostin, kun mä ajattelin, että se on mun 3/8 se mun numero. Kun se oli silloin teininäkin 3/8, kun äiti osti aina 3/8, niin et se on se 3/8 se mun numero. Ja sit mulla oli rakkuloita ja oli jalat kipeät ja voi hyvänen aika. Sitten mä ostin kerran menin kirpparille ja taisin ostaa 3/9 talvisaappaat. Ja mä kokeilin ja mä ajattelin, että nämä on vähän isot. Mutta sitten loppujen lopuksi mä huomasinkin, että nämä on hyvät. Siis ne oli tosi hyvät. Mä olin tottunut niihin kireisiin juttuihin, aina sattuviin juttuihin, semmoisia, että ne oli just jämptit jalalle. Ja sitten kun mä pidin, niin ne tuntuikin hyvältä, kun ne ei ollutkaan kireät. Ja sitten sen jälkeen mä aloin ajatella, että hetkeen mun jalka ei olekaan 3/8, että se on isompi. Ja 3/8 käy tällaisissa kengissä, mihin mun ei tarvi laittaa sukkaa mitään, eikä ole umpinainen. Eli tää voi olla tiukka ehkä, koska tää on umpinainen, mutta mä en ole varma.
siellä josta 3,8,5, Temussa on 3,8,5, ne ei pidä aina paikkansa. Niin näissä avonaisissa käy aina 3,8, että se on parempi. Et 3,9 olisi liian iso tämmöisissä avonaisissa. Niin nämä oli tosi hyvät. Että nämä oli anteliaat kengät. Joskus 3,9 kengät on mulle liian isot. Et se riippuu ihan niin kuin tekijästä ja valmistajasta. Et 3,8,5 on se mun oikeasti se niin kuin paras. Talvikengissä 3,9, mutta muuten niin kuin 3,8 ja 5. Et kesäkengissäkin olisi niin kuin 3,8 on liian tiukka mulle. Aina. Ehdottomasti liian tiukka. 3,9 voi olla vähän löysä taas toisaalta mulle. Et se pitäisi olla siinä puolessa välissä. Se on niin tarkkaa. Joo. Niin on niin kiva, kun mulla on näitä taateleita sitten ensi viikolle, kun on passuverpeesaa. Nyt te tiedätte, mikä on tämä ajankohta, milloin mä oon tän tehnyt. Mutta on välillä kivaa tehdä muutakin kuin temua. Vaikka temusta saa ihan fantastisia juttuja. Mutta kun mä katon nää, niin mä oon ihan vauhti. Temusta ei saa tällaisia kattiloita. 23 euroa alle. Tää 22,90 tai 22 jotakin, 70 mitä tää oli. Ei saa näin halvalla, näin hyvää laadukasta kattilaa. Ei saa tämmöstä sieltä. Eikä saa 79 sentillä näitä, eikä paljon mitään. Ei saisi. Se tämmöiset, ei saisi mitään näitä. Ei tämmöstäkin. Tämä maksaisi siellä varmaan 8 euroa. Ja tuo maksaa mulle alle 3 euroa. Ja tosiaankin tää on laadukkaampi kuin ne, mitkä maksaa siellä 7 euroa. Niin tää on laadukkaampi. Ehdottomasti. Mau. Ehdottomasti hyvä tilaus. Menkää, tilatkaa. Suosittelen, jos tarvitsette jotain kesään liittyvää vaatteita. Siellä ei oikein hirveästi ole, mutta siellä on tällaisia. Sitten siellä on mielinmäärin matkalaukkuja. Niitä jos tarvitsette, niin menkää sinne. Siis, mä katsoin, niin kuin kooklasin niin kuin sitä Atmaa ja sitä Laplandiaa. Niin se esitteli se myyjä vähän sen niin kuin matkalaukkuja jossakin artikkelissa, niin siellä on tuhansia matkalaukkuja myytävänä. Ja sitten myy siellä sivulla niitä 60 tai 80% alennuksella. Eli ne ei kyllä saa voittoa siitä. Niin niillä oli niinku hirveät varastot niitä venäläiset, kun venäläiset niinku osti niitä paljon, niin niiden takia niitä oli paljon. Niin sitten suomalaiset on vähän huonoja ostamaan. Kansi ostaa sieltä, että ne on laadukkaita varmastikin, vaikka ne onkin halpoja, mutta eihän ne venäläisille myy mitään huonoa. Niin ne on sitä samaa Sitten mä yllätyin siellä, kun siellä oli sellaisia todella hirveä kalliita hajuvesiäkin. Siis hajuvesi, mikä maksoi alennuksessa melkein 200 ja oikeasti joku 500, niin siellä oli semmoinenkin myytävänä. Ja mä luin Googlesta, että ne on myynyt semmoisia kalliitakin, erittäin kalliitakin tuotteita siellä just venäläisille, koska venäläiset ostaa semmoisia, tai osti silloin kun ne kävi. Niin sitten tonne on muutama tuote sitten tullut tonne, hirvittävän kallis. Tämmönen joku maailman ihmeellisimpiä, kalleimpia hajuvesiä, jota ei ikinä ostaisi normaali ihminen. Niin siellä mä sanon vaan, että kyllä siellä laadukasta on kyllä, että oikeesti tosi laadukasta. Ja muutamasta tuotteesta oli mennyt eräpäivä niin kuin tästä ja rusketusvoiteesta oli mennyt joulukuussa ja tästä oli mennyt marraskuussa. Mutta se ei ole paljon. Eli todella hyvää, tuoretta, oikein hyvää. Hyvä. Mä sanoin, noin päivämääräkin ei tarvitse sit ajatella, että se tulee huonoa. Kaikki ne oli hyviä. Kaikki hyvin säilyviä. Vau. Ja mun piti kuiskata tää koko video. Miten mä pystyn kuiskaamaan?
kun on valoisa, kun on päivä, iltapäivä, niin eihän mä voi kuiskata iltapäivällä, kun mä teen videota. Kun aikoina, kun mä teen yöllä, niin mulla on helpompi kuiskata. Ja sitten ostosten esittely on myöskin semmoista, että kun ei tätä katso vaan ASMR-ihmiset, tätä katsoo muutkin. Ei ne muut ihmiset kuule, mitä saa ASMR. Niitä täytyisi laittaa kuulokkeita hirveän kovalle kaikki ja sillä lailla. Eihän ne kuule. Niin siksi tää on niinku semmoista relaksia ja ASMR sekaisin niinku sillä lailla. Hattu. Täällä on vaaka, kun mä punnitsen marsoja, niin tää takana. Joo. Tässä meni 54 minuuttia. Mä olin tosi nopea. Ihmeen nopea. Ihmeen nopea mä olin. Vau. Sitten mä teen vielä loppuvideot, missä kun mä kuvaan nämä kaikki vielä. Mä haluan tehdä videon kansikuvan. Kun mä kuvaan kaikki, laitan läjään. Sitten mä laitan nämä pois täältä näin ja äänitän senkin, niin kuin, että siitä tulee loppu sitten videolle. Sitten semmonen utuisa loppu sitten ja musiikki. Myöskin loppumusiikki sitten siihen tulee. Niin se rentouttaa, se video alku ja loppu rentouttaa myöskin. Ja se on tavallaan semmonen open tälle esittelylle. Ja mä tykkään, kun on semmonen alkumusiikki. Ja mun mielestä se on tosi kiva laittaa sillä 1, 2, 3 tai 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Semmonen alku sit siihen niinku, ja sit se musiikki. Niin tavallaan siinä voi niinku se voi vaikuttaa sillä, että ihminen niin kuin jo rentoutuu. Ja sitten ihminen, niin kuin, jos esimerkiksi jos siihen tulee tekstitys, en tiedä tuleeko, niin sitten ei tule kiire laittaa sitä tekstitystäkään siihen. Ja sitten voi siinä sen musiikin aikana voi ottaa mukavan asennon sitten. Ja sitten kun se musiikki loppuu, niin sitten on jo sillä hyvä olo. Sitten kun video loppuu, niin sitten voi myöskin siinä loppumusiikin aikana vielä rentoutua. Ja sitten voi, kun kännykkä, niin voi laittaa sellaisen jatkuvan mullahan on toi yöisi, kun mä nukun, niin mullahan tulee Bluetoothista sitten toi veden ääni, vesisateen ääni. Kun mä tykkään vesisateen äänestä tosi paljon, niin mulla on se semmoisen jatkuvana, että se, mistä kanavaa mä kuuntelen sitä, niin se, kun se loppuu, niin se menee heti uudestaan alkuun. Niin se voi puhelimella valita ja tietokoneellakin sen voi valita. Niin sit kun on tuo musiikki mulla, niin se voi jatkua sitten, että mennään uudestaan kuunnella samaa sitten. Joo. Näin. Kiitos, että katsot tämän videon ja mä toivotan hyvää jatkoa ja jos pidit tästä videosta, tästä ihmeellisestä kaikesta, mitä tässä on, niin ja haluan lisää näitä videoita katsoa, niin tilaa kanavaa, tykkää, anna palautetta, mikä vaan, minkä ajattelet sempaavan tai mitä sä itse haluaisit saada sitten palautetta, jos tekisit vastaavaa. Jos menet sinne, jos teet hyvän tilauksen sieltä, jos ostit jotain samaa siellä Laplandiasta, niin kerro mulle sitten siellä kommenttikennästä, jos sä ostit jotain samanlaista kivaa sit sieltä. Niin mä tulisin tosi iloiseksi siitä, että sitten tästäkin olisi ollut semmoista käytännöllistä hyötyä tästä videosta vielä. Näin. Tässä oli tosi hyvät jutut. Näillä olisi kiva olla joku seinäteline ja laittaisi roikkumaan tällä lailla kaikki. Ihanaa. Kiva. Pohjat kaikki.
niinku muovistyroksiyhdistelmän tuntuista. Vau. Nyt mä sitten kuvautan kaikki mitä tässä on.